Tervetuloa Kreatonin blogisarjaan. Blogisarja alkaa sillä, että esittelemme vähän hanketta ja esittelemme hiukan meidän ensimmäisiä vieraita. Kreaton hankkeessa me pyrimme tuomaan uutta teknologiaa ja kulttuuria yhteen ja löytämään uusia keinoja esittää, kokea, löytämään uusia keinoja kouluttaa kulttuurin ja uusien teknologioiden rajapinnalla. Tänään meillä on vieraana suuresti arvostamani estetiikan gurut Pauline von Bunsdorf. Hei Pauline, tervetuloa. Kiitos, hei. Ja Max Ryynänen. Hei Max. Moikka, kiitos paljon. Lisäksi meillä on mukana suuresti arvostamani kulttuurituotannon opiskelijat Riikka Kanerva ja Laura Lajunen. He ovat tämän blogisarjan esiäitejä ja tulevia hosteja. Haluan esitellä siksi Riikan ja Lauran. Mä itse olen Kreaton hankkeen projektipäällikkö ja toimin Metropolia ammattikorkeakoulun kulttuurituotannon lehtorina ja kehitän paljon, teen pääasiassa kehittämistyötä. Yritän tehdä maailmasta parempaa paikkaa kynsin ja hampain. Mä haluaisin kysyä, Pauline, sulta naiset ensin. Kuka sä olet? No mä olen tosiaan Pauline von Bunsdorf ja mä jos nyt sitä, niin kuin, mitä mä teen, niin mä oon siis Jyväskylän yliopiston taidekasvatuksen professori ja ollut vuodesta 2001 jo, että aika pitkään. Ja lisäksi olen myös estetiikan dosentti Helsingin yliopistossa, jossa mä väittelin vähän yli 20 vuotta sitten ympäristöestetiikasta. Tällä hetkellä mä erityisesti tutkin estetiikkaa lapsuudessa ja myöskin vauvojen esteettistä kommunikaatiota. Eli se on tapa niin kuin lähestyä näitä asioita uudella tavalla tai joo, näin. Ja muuten niin siis mä olen monen kodin ihminen. Mä asun, voi sanoa, sekä Helsingissä, Hyvinkäällä, Jyväskylässä ja yksi lapsi ja mies ja kissa ja hevonen. Ehkä tässä on näiset asiat. Kuulostaa erittäin hyvältä. Ootko sä nyt Hyvinkäällä? Ei, mä oon Helsingissä. Mun työmoraali on parempi täällä. Toisaalta mun 17-vuotias poika on siellä tekemässä etäopintoja, että näin meidän työrauha täällä Helsingissä mun miehen kanssa säilyy. Se on ollut aika joo, kuulostaa tosi tosi hyvältä. Kerro Max Ryynänen, kerro itsestäsi. Mä oon palvelen näiden opiskelija Max. Mä oon myöskin estetikko ja myös dosentti Helsingin yliopistossa, mutta mä opetan vanhassa taidettelussa korkeakoulussa nykyään. Mä ollaan Aalto Arts. Opetan siellä teoriaa taiteilijoille ja designereille. Joo, missä sä oot nyt? Mä oon meidän kellarissa, työhuoneessa. Sama täällä. Kellari on hyvä paikka keskittyä syvimpään esteettiseen kokemukseen. Okei, tervetuloa molemmat. Meillä on tilanne päällä. Meillä on koronakriisi. Meidät estetiikan teoreetikot on eristetty. Me joudutaan tällä hetkellä täällä kulttuurituotannon alalla perumaan lukuisia tapahtumia. Se ei tarkoita ainoastaan taloudellisia tappioita. Se tarkoittaa suurien määrien kokemusten kokonaan peruuntumista. Se tarkoittaa kulttuurialan alasajoa. Se tarkoittaa meille henkisesti katastrofia. Ja nyt mä haastan teidät keskustelemaan niistä esteettiseen kokemukseen liittyvistä kysymyksistä, jotka tähän kriisiin voi liittyä. Aloittaisimme siitä, että keskustelisimme hetken esteettisen kokemuksen luonteesta. Minkä takia näitä tapahtumia ei järjestettykään etänä? No, ehkä mä voisin sanoa vain noin aluksi, että varmaan yksi syy on ihan se, että tämä tuli aika yllättäen, että ihan tämmöinen praktinen syy. Mutta tietysti sitten se ehkä mielenkiintoisempi kysymys on sitten se just, että miksi
mitä jäädään paitsi, jos niin kuin tavallaan, ja miksi ehkä ajatellaan tai on ajateltu, että ei voida järjestää etänä tai sitten, että sen tilaisuuden luonne muuttuu. Ja kyllä se mun mielestä, mä oon ehkä aina ajatellut, että esteettinen kokemus, että se on aika niin kuin tämmöinen kokonaisvaltainen, moniaistinen, ja osittain mä oon joskus käyttänyt tätä hiljaisen estetiikan käsitettä myöskin, eli että siinä on semmoisia asioita, joihin kiinnitämme huomiota tietoisemmin, mutta sitten on myöskin semmoista, että mikä on vaan siis meidän ympärillä, että niin kuin siis me vaikutumme ympäristöstä ja se tuntuu tietynlaiselta. Ja näissä kulttuuritapahtumissa, niin niissä tietysti se niin kuin muu yleisö on, se on olennaista, että siinä ollaan muiden ihmisten kanssa ja kaikki tämä, se tunnelma niin kuin välittyy meille. Samoin kuin jos sä pidät luentoa jossain, niin kyllä sä aistit sen, että mitä se, niin kuin, miten se yleisö on mukana. Voi sanoa, että aistii sen, mutta se on ehkä juuri tätä hiljaista estetiikkaa, ja se ei ehkä välity sitten etänä. Että on näitä käytännön juttuja tietysti just, että miten sitten järjestää, mutta sitten on myöskin ehkä se, että mä ainakin itse puolustaisin sitä ajatusta, että toki siis nämä erilaiset teknologiset niin kuin vempaimet, niillä voi tehdä paljon, mutta että mun mielestä ei tavallaan vielä oteta edes kantaa siihen, että mikä on parempi, jos sanotaan, että se on kuitenkin erilaista. Ehkä tämä näin aluksi. Kiitos, Pauliin. Max, mitä ajattelet tästä kysymyksestä? Uskon, että yksinkertaisesti ei ollut osaamista järjestää etänä tapahtumia. Ja, yksi, mitä mä seurasin, oli mun ystävän teatteriproduktio, joka oli aika mittava. Siinä oli mukana Kansallisteatteri ja Espoon teatteri ja muita. Ja se oli Davide Giovanzanon Lehman Brothers-esitys. Ja mä muistan, että siinä loppuvaiheessa oli suuri haaste saada yksinkertaisesti sellainen laitteisto kasaan, jolla ne voisi kuvata teatteriesityksen. Et se oli itsessään jo huima työmäärä, mitä se vaatii, ja myöskin investointia se vaatii. Tässä ei varmaan ole laitteistoja valmiina, mutta se toinen homma on, että sitä olisi mahdollisesti varmaan voitaisiin järjestää just erilaisissa tämmöisissä pelimaailmoissa ja muita, mutta ei varmaan osaamista. Mahdollisesti tässä on yksi aukko, minkä koulutus voisi täyttää. Et ehkä Metropolia voisi laittaa pystyyn jonkun ohjelman tai sivuainekokonaisuuden, joka valmistaa sitä. Joo. Kyllä ehdottomasti. Se on Kreatonin toiminnassa tällä hetkellä. Me koulutetaan New Technologies, Basics for Cultural Managers ja opetetaan heidät järjestämään etänä tapahtumia. Mutta se tulee vähän nyt jälkijunassa. Miten ajattelette, että tämä tilanne voidaan käsitellä ihmiskäsityksen kannalta? Voidaanko keskustella ontologiasta? Miten näette ihmisen kokijana? Olipa iso kysymys tuo. Tämä kysymys juontuu siitä, että silloin kun me yhdessä tehtiin käytännön ympäristöestetiikkaa monta kymmentä vuotta sitten, ja mä itse jouduin siihen tilanteeseen, että mä jouduin täysin muuttamaan mun käsitystä ihmisestä, itsestäni. Ja mä olin aina ajatellut, että ihminen on jotenkin superiorinen tyyppi, joka hallitsee ja pystyy vaikuttamaan ja pystyy ikään kuin superiorisena tietoisena valtaamaan alaa ja ikään kuin muuttamaan yhteiskunnassa superiorisena jäsenenä toimintaa. Mutta lopuksi mä käytännössä huomasin, että mehän ollaan hyvinkin ruumiillisia, kehollisia tyyppejä. Joo, no tähän mä voisin kyllä niin kuin mennä siis tämä ruumiillisuus, mutta myöskin siis muita asioita, mitä ehkä on itse havainnut, että on niin kuin myöskin, jos ajattelet, että miten tieteessä ajatellaan ihmistä, niin tämä tietysti tämä just ja ihmisen mieli, jolla siis Suomen Akatemialla oli tämmöinen iso tutkimusohjelma, jonka taustajoukoissa mä silloin olin joskus 10 vuotta sitten hyvin, hyvin kiinnostava, mutta siinä oli niin kuin 2 suurta muutosta havaittavissa. Ja toinen juuri liittyy tähän, että me ei olla vain niin kuin aivoja, vaan että jos ajatellaan sitä ihmisen mieltä, niin se on, no ensinnäkin se on koko kehossa. Eli nykyäänhän niin kuin aivotutkimus on kauhean pop, mutta oikeastaan siis siinähän tutkitaan ihan niin kuin kokonaisvaltaisesti tai siis tätä neuraalista järjestelmää, mikä meissä on. Ja niin kuin Laura-Maija muistat, että meillä oli toi ranskalainen filosofi Maurice Merleau-Ponty siellä esillä, ja hän on edelleen mun hyvä ystävä, tai siis hän kuoli vähän sen jälkeen, kun mä olin syntynyt, mutta siis näin filosofisesti ystävä, jonka seurassa vietän mielelläni aikaa, ja
näillä niin kuin tavallaan siinä on sitten jatkettu myöskin. Mutta sitten toinen tämän niin kuin ruumiillisuuden lisäksi, joka tosiaan pitäisi miettiä sitä, että on tai siis ymmärtää, että tämä mieli ja keho niin kuin on toisistaan riippuvaisia, että meillä ei vaan ole keho, vaan me olemme keho. Mutta toinen on sitten tämmöinen intersubjektiivisuus, eli se, että me olemme myös riippuvaisia toisista ja me ei olla tämmöisiä niin kuin autonomisia yksilöitä, vaan me monin tavoin niin siis ollaan tota suhteessa toisiin. Ja tämmöinen länsimainen ajatus just autonomisesta yksilöstä ja sen niin kuin ihannoimisesta on oikeastaan aika kulttuurisidonnainen, että se ei välttämättä ole luonnollista ollenkaan kaikissa kulttuurissa. Ja tässä just vauvojen vaikutuksessa, mistä mä oon itse ollut kiinnostunut, niin näyttäisi, niin kuin, että miksi siinä pitäisi olla joku minä ensin. Siis ensin niin kuin se siki on siinä vatsassa ja tota, siinä on niin kuin lihaa lihan ympärillä ja sitten kun se tulee ulos, niin se on edelleenkin hyvin kiinteästi suhteessa muihin. Mutta tämä on tavallaan ulottuvuus, joka ei niin kuin häviä. Ja tietysti intersubjektiivisuus välisyys on, siihen liittyy paljon, paljon muitakin asioita. Mutta ehkä semmoinen pääasia, että me emme ole vain päitä, me emme ole. Et itse asiassa me olemme, niin kuin, on tämä keskinäinen riippuvuus siis ihmisten välillä, eikä autonomia. Et se on siinä, tässä nyt jotain tästä ehkä ihmiskäsityksestä. Ja mun ymmärtääkseni tämä on semmoinen suunta, mihin on hyvin monilla tieteen aloilla, siis ei pelkästään humanistisella, vaan myöskin tämmöisillä muilla enemmän, sanotaanko, luonnontieteellisillä aloilla niin kuin menty siihen ja ollaan kiinnostuneita näistä asioista. Entä Max? Mä näin Pauliinan tosi perustavia ajatuksia, näitä oli tosi hieno kuunnella, niin tuli semmoinen juttu mieleen, että 1990-luvulla venäläinen kulttuuriteoreetikko Boris Groys pohdiskeli, että verkkosivut, niistä tulee ehkä jonkin sortin paikkoja meille. Ja nyt aika on näyttänyt, että ehkä ne hirveän paikoilta tunnu, mutta se saattaa olla semmoinen mielenkiintoinen ensireaktio, siis availy niitä sivuja vähän enemmän joissain vaiheissa. Mutta sitten se, että ihmiset, mun mielestä on mielenkiintoinen ihmiskoe, koska suurin osa ihmisistä ei paljon ole viettänyt aikaa verkon kautta. Et se on ollut ehkä kuitenkin pieni porukka. Et mun oma laitos, missä mä olin töissä, oli, mä menin silloin ennen Aaltoa Taikkiin töihin 2006 ja meidän laitoksen nimi oli Taide ja Media, ja sitä pyöritti sellainen uusi media-ihminen, niin meillä oli silloin jo aina, me kutsuttiin Tamagotchiksi, että joku oli koko ajan paikalla jollain videokuvalla joka kokouksessa melkein, ja se tottui sitten jollakin tapaa, ja nyt mä tajusin, että aika moni ihminen nyt on joutunut sen tilanteeseen, että tekee sitä enemmän, ja se voi tietysti aiheuttaa kiinnostavia tämmöisiä lisäulottuvuuksia, vaikka nämä perustuvat asiat ei miksikään muuttu, mitä Pauliin sanoja. Ja sitä mä oon ehkä funtsaakin, että mihin se johtaa. Mä muistan, kun joskus mun paras ystävä muutti aika kauas ja meillä on vaikea pitää yhteyttä, niin ihan halvinta ja helpointa, se oli 2000-luvun puolessa välissä, niin että me pelattiin samaa peliä ja sitten meillä oli tämmöinen headphone-setti ja me keskusteltiin siinä samalla. Ja sitten kun siinä oli aika kauan välillä juossut joku perjantai-ilta, mä muistan, että 3-4 tuntia pelattiin, niin se loppuvaiheessa mä olin jonkun linnan pihalla. Mä hetken ihailin tähtitaivasta ja tajusin, että nyt mä oon niin immersoitunut tähän peliin, että mä rupesin katsomaan sen ympäristöä. Se tuntui ihan miellyttävältä. Ja mä vaan mietin, mitä ihmisiä tapahtuu, jos ne tekee tätä enemmän. Ehkä tämä nyt toteutuu sitten vihdoinkin jonkin sortin tämmöinen audiovisuaalinen vuorovaikutteinen todellisuus vähän laajemmalla tasolla. Tietysti aika monet ihmiset tässä ulkona edelleenkin tässä maailmassa. Mutta siinä mielessä tämä voi olla mielenkiintoista nähdä, mihin tämä johtaa. Ja se varmasti ainakin joiltakin osin tuntuu johtavan se, että ihmiset kokee luontevampana taidetapahtumat. Kyllä mulla esimerkiksi, mä katsoin niitä internetin kautta äsken puhuttu teatteristuksia. Tämmöisenä 3-vuotiaan villin lapsen isänä, niin on aika vaikea lähteä usein iltaisin mihinkään. Musta oli ihana katsoa se kotisohvalta ja olisi jonkin sortin hybridielokuvan ja teatterin välimaastosta. Mutta varmasti jotain jälkiä jättää tähän kokemukseen, ja mikä tuntuu luontevalta. Ja huomataan, että jotkut tuntuu ihan kivoja ja jotkut ehkä ei tule toimimaan. Ja tästä tulee varmaan pieni lisäke. Mä voisin ehkä vielä tohon lisätä, musta oli tosi niin kuin hyvä ja kiinnostava kuulla, mutta et se juuri, että myöskin tämmöinen hybridisyys tai näin, niin loppujen lopuksi siis, että meillähän on uutta teknologiaa ja se mahdollistaa just tämmöisen yhdessäolon ja ihmiset, jotka pelaa, mä en itse pelaa tietokonepelejä, mutta siihenhän niin kuin todella mennään sisään ja siitä tulee niin kuin yksi ympäristö, ettei se, mä aikaisemmin sanoin, että mä kuitenkin ajattelen ja niin teenkin, että jotenkin tämä live-oleminen, niin siinä on kuitenkin ulottuvuuksia, joita ehkä ei sitten tule pelkästään niistä esimerkiksi peliympäristöistä, mutta mitä enemmän niin kun ihmisen tavallaan satsaa siihen, on tunteella mukana, niin totta kai siitä tulee merkityksellistä. Mutta sitten myöskin siis se, että eihän tämmöinen hybridisyys tai kyberjuttu ole mitään uutta. Et mä taidan nyt tässä keskustelussa ainoa silmälasit, mutta siis nämä silmälasithan on myöskin tätä teknologiaa, että nykyään voidaan sitten tehdä mun ystävälle tehdä, tai on tehty tämmöinen kuuloimplantti, joka on tässä sitten
hänen päässä, että hänestä tulee tämmöinen kyberankki, mutta siis, että näin, meillä on niinku uusia mahdollisuuksia, mutta se ei ole myöskään niinku täysin uutta. Ja siis tämä on sitten vielä, kun mä otan tämän kehollisuuden ja sitten tämän intersubjektiivisuuden, niin myöskin tietysti puhutaan yhä enemmän just, miten tämä niinku on, tää siis ei olla vaan tässä tavallaan omassa kehossa, vaan meillä on tämmöisiä silmälaseista ja kynistä lähtien ja sitten on niin kuin kehittyneempää teknologiaa, että tavallaan se, missä minä olen, niin se on, ja miten minä olen, niin on riippuvaista myös näistä. Ja musta se on hyvä, kun puhuu noista uusista teknologioista, että ne ei ole täysin uusia, koska mä muistan hyvin 90-luvulta ja Jyrö Sepänmaakin pohti näitä kaikenlaista uutta teknologiaa. Että ei se, joo, ja se sitten ihmiset omaksuu sen ja sitten yhtäkkiä ei ajatellakaan, että se on niin kuin sitten meille luonnollista. Aiotteko hankkia virtuaalilasit kotiin ja hypätä virtuaalimaailmoihin, ei ainoastaan pelaamaan, vaan ehkä kohtaamaan jopa lähes kehollisina virtuaalisina olentoina? Mä en ehkä välttämättä ole vielä siinä pisteessä, mutta tietysti se voi olla, että sitten kun on, että jos on joku nuorempi ihminen, joka ikään kuin houkuttaa siihen. Mun täytyy sanoa, että mä sillä tavalla vähän konservatiivinen, että mä saan taas, niin kuin, mä en ole myöskään käy lenkillä, mutta mä nautin hyvin paljon niin kuin luonnosta olemisessa sekä niin kuin kaupungissa että maalla. Ja se on mulle hyvin niin kuin jotenkin kauneinta ympäristö luonnolla, ei koskaan huonoa makua ja näin poispäin. Mutta siis mä oon tosi kiinnostunut eri taiteista ja kulttuurista myöskin. Mutta ehkä mä en ole se ihminen, joka niin kuin ensimmäisenä hankkii ne virtuaalilasit. Entä Max? No mä varmaan kokeilisin ammatillista mielenkiinnosta, mutta mäkin olen muuten ehkä tämmöinen läsnäoloihminen. Mutta niistä tiedän, mihin tämä kehittyy. Ja sitten jos kaikki ihmiset tekee sitä ja yhä useammat ihmiset touhua sen parissa ja tulee luontavaksi teknologiakin ehkä hyppää eteenpäin. Nyt voi jonkin sortin lisäkkeen tuosta elämänsä saada, mutta ei se ainakaan nyt näytä todennäköisesti. Niin, ehkä virtuaalilaseista objekteina tulee meidän jatketta samalla lailla kuin silmälaseista jossain kohtaa ja ehkä me voidaan hypätä uusiin rooleihin. Virtuaalikehoissa me voimme ehkä ottaa uudenlaisia rooleja. Miten näkisitte, että esteettinen kokemus tulevaisuudessa voisi muuttua ihan käsitteellisestikin koronan jälkeen? Mun mielestä niin kuin esteettinen kokemus on jo nyt aika moninainen asia, että tietysti jos sitä ajatellaan semmoisena niin kuin filosofisena käsitteenä ja arkisena käsitteenä, niin loppujen lopuksi voidaan ymmärtää monella eri tavalla. Mä niin kuin itse ajattelen, jotenkin on tullut ehkä siihen, kun on aina myöskin samoin kuin yksi asia, mikä mä arvostan tässä Merleau-Pontyssa, jonka mainitsin, on se, että hän oli aina hyvin kiinnostunut oman aikansa niin kuin tieteestä, siis biologisista tieteistä, mutta myöskin antropologiasta ja kaikenlaista muusta. Ja mä luulen, että on myöskin, jos ajatellaan tämmöistä joitakin semmoisia niin kuin synteesi- ja aivotutkimusta, että on mahdollista, että on jonkinlainen kuitenkin, tässä näyttää siltä, että on jonkinlainen hieman niin kuin työn jako vasemman ja oikean aivopuoliskon välillä. Ja jos sen yksinkertaistaan, niin tämä vasen aivopuolisko olisi niin kuin enemmän insinööri ja tämä oikea olisi enemmän tämmöinen taiteilija, joka syntetisoi asioita. Ja tietysti tämä niin kuin sopisi hyvin siihen, että miten sitten ollaan myöskin niin kuin puhuttu tästä esteettisestä kokemuksesta siitä niin 1700-luvun lopulta, jolloin ehkä ruvettiin niin kuin oikein, tai tämä sana tuli käyttöön tai näin, niin juuri, että se on tämmöinen niin kuin avoimempi ja niin kuin vuorovaikutteinen maailman kanssa. Että se on niin kuin yksi tapa olla. Ja sitten mä ajattelen itse, että se on siinä ehkä itse asiassa aika perustava. Ja niin on jotkut muutkin esittänyt, että se on että se tavallaan on ja se niin kuin tavallaan sen sisällä pikemminkin on sitten tämä rationaalinen, tekninen insinööriajattelu, joka on niin kuin erikoistunut, mutta joka on hyvin dominoiva tämän päivän maailmassa. Mutta siis jos näin ajattelee, että se on tavallaan semmoinen tapa olla, jossa just ehkä sen takia myöskin se niin kuin luonto on, että siinä niin kuin voi kävellä ja sitten on niin kuin antaa ajatusten kulkea ja näin poispäin. Niin silloinhan se on mahdollista kyllä ihan niin kuin missä vaan. Että se ei ole siis, ja mun mielestä mä oon aina ollut, siis kirjallisuus on ollut, kaunokirjallisuus on ollut mulle aina hyvin tärkeä. Mä luen paljon ja sehän on tavallaan, voi sanoa, että okei, mustia pilkkuja paperilla, että eihän se niin kuin, siinä ei ole mitään aistillista. Mutta siinä tulee se niin kuin rytmi ja kielikuvat ja kaikki tämä, eli niin kuin tavallaan sit se meidän kuvitteleva mieli niin kuin tuo siihen kaikkeen ja tietysti perustuu myös siihen, että meillä on ollut erilaisia kokemuksia. Mulla on itse asiassa ollut yksi
hyvin lahjakas tohtoriopiskelija, joka väitteli tässä viime vuonna, Juhan Kalmalehto, ja hän kirjoitti niin kuin pelaamisesta ja on ollut kiinnostunut myöskin niin kuin rytmistä siinä, että siinä mielessä tällainen niin kuin tavallaan teknologinen kokemus, niin sehän ei millään tavalla sulje pois näitä asioita, ja hän on niin kuin yrittänyt, tai siis lähestynyt ehkä juuri sitä pelaamisen estetiikkaa, ei semmoisen niin kuin visuaalisesti tai narratiivisesti, että mitä niin kuin tapahtuu peleissä, vaan siitä, että miten se niin kuin tavallaan tuntuu sinussa ja näin poispäin. Että mä luulen, että näin niin kuin tavallaan monet semmoiset asiat siinä esteettisessä kokemuksessa, jos ajatellaan, että joku sellainen on olemassa ja että sitten eri tutkijat on eri tavoin yrittänyt sitä kuvata ja jotkut on erilaisia painotuksia, mutta että me kuitenkin puhutaan jostakin, siis näin mä luulen, niin kyllä se voi saada niitä niin kuin tapahtua tavallaan missä vaan, mutta se ehkä edellyttää, että se ympäristö, se missä vaan, niin siinä on sitten jotain semmoisia kvaliteetteja, joihin niin kuin ihminen voi kiinnittyä ja rakentaa sitä maailmaa. Neuvoisitko tämän perusteella, Max, meitä kulttuurin tuottajia ja tapahtumien järjestäjiä kokeilemaan ja laajentamaan ja jopa festivaalejakin ehkä tekemään myös virtuaalisia toteutuksia ja tapahtumia? Hyvä kysymys. Minusta oli hienosti, kun Pauliina sanoi tuossa, että miten moninaista toi on toi kokemuksen lajityypit. Ja olihan jo joku niin kuin Don Quixote oli lukenut liikaa ritariromaania ja niin edespäin, että en ole voimakkaita kokemuksia ollut näissä kaikissa, mutta se on aika kiinnostavaa. Mietin tuohon kysymykseen liittyen sitä, että yksi mun suosikkiajattelijoista John Dewey, joka oli estetiikan ja taidekasvatuksen välimaastossa, niin kirjoitti tottumuksista niin kuin habit-sanalla, ja mä mietin, että varmasti estetiset tottumukset on jonkin sortin muutoksessa ainakin jotkut tällä hetkellä näkyvästi, ja sehän voi olla kiinnostavaa seuraalla, että siihen panostaminen voisi olla ihan mielenkiintoista, että sen lisäksi, että seurataan, mitä tapahtuu ihan käytännön toteutuksessa, niin miettii sitä, että mihin ihmiset on valmiit. Ja koska sitten, kun ihmiset tottuu johonkin asioon, niin tulee osa niiden arkista esteettistä rekisteriä ja toimintaa ja niiden käytäntöjä, niin niiden rooli muuttuu melkoisesti. Juuja itse kirjoitti tosi arkisista asioista, muun muassa siivoamisesta, ja sehän on monelle ihmiselle suuri esteettinen nautinto. Mutta ehkä kasvavasti myös tämmöistä asiat, mihin nyt kulttuurituotanto on uusille radoille viemässä, niin voisi tulla semmoisiksi. Joo, ja sitten se mun mielestä on tosi tärkeä niin kuin muistaa myöskin, että nämä niin kuin tämmöiset teknologisemmat ja virtuaaliset ja sitten nämä niin kuin live-käytännöt ei millään tavalla sulje toisiaan pois. Että mä puhuin just eilen yhden toisen väitelleen tutkijan kanssa, Kaisa Mäkipetäjä, joka on kiinnostunut niin kuin piirtämisestä, ja hän seuraa ja on myöskin itse mukana tämmöisissä piirtämisyhteisöissä, jotka on niin kuin olemassa netissä, ja sanoit just nyt korona-aikana, niin siinä on niin kuin entistä enemmän tämmöistä niin kuin tavallaan toimintaa sillä tavalla, eli että ihmiset on siis niitä on ollut jo pitkään, että jaetaan niitä niin kuin piirustuksia ja näin, mutta nyt se on lisääntynyt, ja siinä on sitten just se niin kuin jakaminen teknologian avulla, mutta sitten se, että sit sitä tehdään, ja se on niin kuin hyvin tämmöinen tietysti konkreettinen, tai siis just tämmöistä käyttänyt, jossa on niin kuin nimenomaan se ajatus, että sä oot jossain ulkona ja teet. Että tämä on niin kuin mielenkiintoista ja tärkeää mun muistaa, että nämä niin kuin erilaiset tavat kokea ei millään, ei sulje toisiaan pois. Mielenkiintoinen havainto tämä piirtämisen ja yhteistekemisen kysymys, koska periaatteessahan virtuaalitapahtumat voi oikein hyvinkin uusilla tavoilla tuoda ihmisiä yhteen ja interaktiivisiksi. Varmaan teknologian avulla voidaan mahdollistaa täysin uudenlaista interaktiota. Haluaisitko kommentoida vielä tähän, Max? Ei, musta oli tosi hieno. Niinhän se usein tietysti kummallisesti limittyy ja lomittuu. Että kuka tuo teknologian historia, jossa vaiheessa hologrammikorttien piti muuttaa meidän käsityskuvasta ja radio ja television piti tehdä, myöskin itse asiassa virtuaalikypärät, hän oli 90-luvulla, Jaron Lanier kirjoitti, että kohta TV:tä ei ole, että istutaan kypärät päässä, mutta en vielä olla siellä. Ja useinhan nämä asiat tukevat niin, että ne lomittuu, ja vielä lomittuu niin, että ne on yhdessä jonkun toisen vanhan median kanssa, sit, niin kuin vaikka piirtämisen. Ja siinä mielestä on musta tosi hieno kommentti, että ehkä tämä vaan kerroistuu ihan monimutkaisemmin ja yhä niin kuin railakaan mitään kuvio. Joo, meillä on yhteistyökumppanina Helsinki XR Center ja heidän tiiminsä etätöissä. Jokainen laittoi viikoksi virtuaalilasit päähänsä ja he ihan kokeili näitä
erilaisia virtuaalitodellisuustapahtumiin luotuja alustoja ja kiinnostavia havaintoja. Itseni kiinnosti tällainen havainto, kun että yleisö alkaa virtuaalitapahtumassa käyttäytymään yllättävästi. He haluavat näillä avattarillaan lenkkeillä rannassa, he haluavat kesken luennon kiipeillä hallin katossa, he haluavat ikään kuin tehdä itsensä tiettäväksi, nähdyksi, vaikka ovat yleisöä ja kuuntelevat hiljaa. Mitä ajattelette tämän tyyppisestä esteettisestä toimijuudesta? Toi on mielenkiintoista kyllä mun mielestä, koska siis se, että jos siis tämä, tavallaan se suhde, mä mietin vaan sitä aspektia tästä, että kuuntelee jotakin ja sitten on tarve tehdä jotakin. Että jos nyt ihan tämmöinen triviaali esimerkki, niin mä oon viime vuosien aikana, niin siis kokouksissahan on usein osittain niin kuin tylsää, koska, no, tai siis ei ehkä niin innostavaa, mutta sitten mä oon taas niin kuin elvyttänyt tällaista vähän niin kuin käsitöitä, sukkien kutomista, ja siis että sehän on sitä, että sit sä niin kuin teet jotain konkreettisesti käsillään, ja se, sama, se niin kuin auttaa oikeastaan kuuntelemaan, niin kuin olemaan läsnä mielessä. Ja nyt tietysti korona-aikana se on entistä helpompaa, koska sitten kukaan ei edes näe, jos sä oot siellä ja kudot. Nyt mä en puhu, mutta kuitenkin. Mä ajattelin, että kuva ei paljasta. Parsia jotain tai jotain muuta. Mulla voisi olla tässä kyllä, että näkisi, mutta sitten myöskin se, että kun kuuntelee jotain niin kuin kiinnostavaa luentoa, niin mulla on itselläni oikeastaan opiskeluajasta lähtien, niin no silloin teki ehkä muistiinpanoja ja sitten oli niitä niin kuin vielä katsoin jälkeenpäin ja luki, jos on joku tentti tulossa. Nykyään mulla on se tarvis, mä jotenkin ehkä kirjoittava ihminen, mulla on kynä, ikään kuin raapustan jotain huomioita, mutta en mä välttämättä kyllä palaa niihin jälkeenpäin. Ja jotkuthan niin kuin piirtää, ja sehän oli silloin, kun itse oli koulussa, niin se oli niin kuin ehdoton no-no, että ei saanut niin kuin piirtää tunneilla. Mutta siis kaikki nämä asiat, että siis, tämä on, niin kuin mä sanon, tämä on vain ehkä yksi aspekti, mutta joku niin kuin tarve niin kuin tehdä jotain, liikkua jollain tavalla, kun sä kuuntelet. Ja samoin sit nyt, kun mä niin kuin teen etänä, ja mulla on Jyväskylässä, meillä on aina, paitsi laitoksen johtajalla on oma huone, mutta kaikilla muut on niin kuin jaettu, ja niin itse asiassa luontevinta minulle, ja sen takia mä mielelläni työskentelen kotona, niin luontevinta, kun tulee, varsinkin jos kokee, että tulee joku hyvä ajatus tai saa jotain, mun on tarve se, tai siis nousta ylös ja mennä ikkunaan. Ja niin kun, et mä en tiedä, että voisiko tämä sitten liittyä siihen myöskin siihen virtuaaliliikkumiseen, mitä ihmiset tekee. Mutta että ikään kuin jos sulla kerran on se mahdollisuus siinä, kun sä istut ja sulla on se virtuaalihahmo, niin sä voit niin kun tavallaan liikkua sen kautta. Mutta tämä nyt oli ihan vain tämmöinen villi tavallaan assosiaatio. Mutta mielenkiintoinen assosiaatio ihmisellä kyllä on. Itse asiassa todella haastavaa istua tässä teidän kanssa tekemättä mitään. Se, mitä mä oikeasti teen, mä en suinkaan täällä kudo, vaan mä otin pienen pöytäliinan tästä kellarin pöydältä ja mä hypistelen tätä. Mä en voi olla hypistelemättä tätä. Tämä auttaa mua hahmottamaan, että mitä mä kysyn teiltä seuraavaksi. Virtuaalitodellisuudessa mä haluaisin totta kai pensselin ja maalata samalla ja ikään kuin tehdä jotain kehollista. Max, sä oot siellä Aallossa, jossa myös tehdään paljon. Joo. Miten sä näet, että teidän tekijäopiskelijat, teidän designerit, suunnittelijat, muotoilijat kokee teorian ikään kuin suhteen, jos me päätetään tämä keskustelu sillä ajatuksella, että estetiikan teoriat, nehän on hyvin käyttökelpoisia ikään kuin kokemuksen luonteen analysointiin. Miten sä koet, että nämä käytännön tekijät ikään kuin voi integroida ja hyötyä tämän tyyppisistä keskusteluista ja estetiikan teorioista, mitä tänään on tässä katsottu? No kyllä mä uskon, että aina yleensäkin kun reflektoidaan, niin mennään aina vähän enemmän kakkostasolla. Tullisi sitten, että pohditaan vaikka, että miten hoidetaan kodissa, kun alkaa kasaantua liikaa tiskiä ja jätteitä, niin sitten siinä keskustelussa mennään hetkessä vähän kakkostasolla ja sitten palataan käytäntöön. Niin ehkä se on jotain näin luontavaa silloin, kun opetus sitä tukee, mutta noin, niin on siinä varmaan semmoinenkin puoli, että musta tuntuu, että tekijäthän lukee eri tavalla usein noita tekstejä. Siinä missä perinteisessä yliopisto-oppimisessa musta tuntuu tämmöisessä tiedeyliopistossa usein niitä asetetaan johonkin aatehistorialliseen jatkumaan ja pohditaan yhteydessä johonkin tiettyihin aiempiin teksteihin ja muuta, niin
mun opiskelijat usein lukee näitä tekstejä, niin ne miettii, että mitä jotain tyyppiä on ärsyttänyt. Et esimerkiksi on tämmöinen Susan Sontagin Camp-teksti, ja sitten se puhuu sen Tiffan lampuista ja muuta, niin mun opiskelijat pohtii ihan hirveästi vaan sitä, että mihin se niinku, miksi se reagoi niin paljon niihin, ja ne rupeaa soveltaa sitten johonkin, mitä nyt reagoidaan, ja mitä siinä on kiinnostavaa, ja sitä kautta alkaa sitten syntymään jotain uusia pohdintoja. Että se liikkuu ehkä ihan vähän toisessa rekisterissä myös se tekstien lukeminen, mutta yleisesti ottaen musta tuntuu, että kyllä se aina jotain hyödyttää, mutta ei sitä välttämättä liikaa pidä olla. Musta tuntuu, että se meillä on aika koko suhteessa tällä hetkellä toi teoreettisten tekstien ja ajatusten pohtiminen. Mutta aina sitä mä ehkä pohdistan, että kyllä sitä aina tehdään. Musta on hieno toi Judith Halberstamilla on sellainen ajatus kuin low theory, niin kuin matala teoria. Että on tämmöistä tosi pitkälle vietyä korkeaa teoreettisoimista, mutta sitten tosi paljonhan meidän arjessa tehdään koko ajan tämmöistä matalaa teoriaa, just niin kuin mä sanon niistä tiskeistä ja niistä roskista. Mä sanotaan siksi, kun mua odottaa hirveä roskaa tiskivuorolla. Mutta mä en pystynyt ratkaisemaan tätä, mutta tavallaan me ruvettiin keskustella tästä perheestä, miten tämä hoidetaan. Ja kyllä se tavallaan meni hieman teoreettiselle akselille, että mietittiin erilaisia malleja, millä saatiin avata. Tämmöistä matalaa teoriaa on kaikkialle, ei se oikeastaan poikkea siitä hirveästi, kuitenkaan käytännössä. Hieno juttu. Seuraavan kerran mä aion kutsua teidät virtuaalitodellisuuteen VR:ssä tapahtuvaan tapahtumaan. Mä alan heti suunnittelemaan tätä. Kiitos tästä keskustelusta. Kiitos.